Joo, täällä ollaan Kiurupäen depoilla. Tulin tänne renkaan vaihtoon. Kormoran laitetta, niin Kormoran uudet kesärenkaat alle ja sieltä saa miseliiniä ja kaikkea yleisimpiä rengasmerkkejä tieltä, niin semmoset ja Tepolintahan saa kaikkea muutakin. Kortongista maitopurkki, kortongista piimäpurkki ja siltä väliltä. Tepolinta saapitti, jos minä menen tieltä, saa hyvän palvelun, mutta jos minä menen vaikka tuonne sisälle nyt ja minä sanon, että paketti kortsuja, niin ne lyöpi paketin kortsuja kooraa, että siinä ei ole sen kummoisempaa, että palvelu toimii. Ja kahvitti sopii vielä siitä, niin juua jos haluaa. Joo. Kormora Road Performance 205516. Näillä sitä sitten vedellä. Vedellämme, tekeeköhän olla pärjää sitten jonkun aikaa. Renkata löytyy vaikka muille jakkoon. Joo, kohta on renkaat laatettu ja piästä huristelemaan. Jos sitä ensi viikolla lähtisi jo avoveille, niin trailerin kanssa seikkailemaan, niin onpahan uudet nakit alla. Ja kannattaa Tepolin palveluita käyttää siellä, kun Kiuruvielä pyörii tai näin, niin ne näkyy aakiolo-ajat ja kahvilapuolella ei tietenkään ole aaki kuin koronan takia, mutta noutokahvia saa ja kaikkea tämmöstä sitten haettua. Onhan siinä aatohuoltokin tuossa, että pystyy aatotti sitten korjaattamaan. Samassa pajassa. Siihen on vielä merkattu sen paperin mukaan ilman paineet. Sitten on muistutus jälkikiristyksestä. Teemme jälkikiristyksen peloituksetta. Saapuipa 200 kilometri ja ajojälkki. Mutta hyvää palvelua, kiitos Tepolille. Kiitos, lähetettä terveiset Tepoli. Yrittäjälle kiitos hyvästä palvelusta ja näinä aikana niin tämmösiä yrittäjiä kannattaa tukkea ja käyttää niihin palveluja ja minä tuossa vielä Tepolista niin minä en tiedä erikseen vieläkään vähän ilmasta käyvään kuvaamassa vähän Tepolia tarkemmin vielä niin tehdään vielä semmonen niin video. Mutta ei tässä mitään, nyt on hyvä jatkaa ajua ja kohti avovesikaatta. Mutta ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.